Tervetuloa taas seuraamaan tätä Rauma TV-firmavisa-kisailua. Ja tuomarina tuttuun tapaan Tuunan Juffe. Terve. Ja kilpailijoiksi meille on saapunut tänään tänne Oras Oy. Ja heiltä on edustajina Riitta Myllymäki ja Esko Sillanpää. Tervetuloa. Ja toisena kilpailijana on Aquamaster Rauma Oy. Ja sieltä Ikäläisen Tuula ja Mäenpään Olli. Tervetuloa. Kiitos. Ja Aquamasterhan muistetaan nyt sitten tästä tasokkaasta kilpailusta viime vuonna, he nimittäin voittivat koko kisan. Ja aloitetaan ihan näillä perinteisillä pikkukysymyksillä. Ja tässä on se systeemi, että huudatte hep heti kun tiedätte. Elikkä mä luen tältä kysymyksen ja sitten vaan ruvetaan. Ja ensimmäinen kysymys on yleistietoa. Otetaan ensin tämmöinen Rauma-aiheinen. Elikkä tasan vuonna 1900 Rauman väkiluku ylitti erään haamurajan. Oliko se A 5000 henkeä, B 10 000 henkeä, C 15 000 henkeä? A 5000, B 10 000, C 15 000. Ja vuosi oli 1900. Hep. Joo, vastatko vaan. C. C-tä ajattelet. Nyt annetaan myös Oraksella mahdollisuus. A. Se A olisi oikein, se on tämä 5000. Eli annetaan tuosta Orakselle ensimmäinen piste. Ja sitten mennään yleistietoon. Minkä ammatin edustaja on Lauri Maurits Harjola? Minkä ammatin edustaja? Hep. Joo. Lääkäri. Entäs mitä Aquamaster mahtaisi ajatella? Ei se tätä Sarjola-porukkaa, sirkustaiteilijaa. No ei, toi kieltämättä Harjolan aika lähellä, lienee samaa sukua kyllä, mutta tämä Lauri-poikan tämä Renny. Eli Renny Harlin, joka on elokuvaohjaaja. Et ei tästä sit pisteitä. Sitten siirrytään urheiluun. Kuka oli ensimmäinen ralliautoilun suomalainen maailmanmestari? Hep. Täältä olisi vielä kolme vaihtoehtoa tullut. Sano vaihtoehto. Selvä, mä kerron ne ensin. A. Pauli Toivonen. B. Timo Mäkinen. C. Ari Vatanen. Joo, vastaan. Timo Mäkinen. Mitä Oras veikkaa? Toivonen. No, nyt ei anneta lainkaan pistettä. Se olisi ollut tämä Ari-poika. Eli Ari Vatanen oli ensimmäinen maailmanmestari. Nyt ehkä ajattelette, kuka voittanut ekaksi tai jotain tämmöistä. Ja mikäs tilanne nyt? Tilanne on vasta Orakselle 1-0. Ei olla pahemmin eroa saatu. Sitten mennään maantietoon. Missä maassa ovat kuningas Salomon kaivokset? Ei tule mitään mieleen. Saa karvata. Totta. Joo. Toi Egypti. No Egypti ei ole oikea vastaus. Kyllä kannattaa Oraksenkin sitten koettaa. Veikataan Saudi-Arabia. No kyllä lähellä liikutte kaikki. Se olisi ollut Israel. Se Salomon nimi ehkä hiukan olisi saattanut viitata. No sitten yleistietoon. Mikä on ihmisruumiin suurin lihas? Hep. Joo. Reisi. No reisilihasta ei hyväksytä. Kyllä. Mitäs sanot? Olisikohan pallelihas? No ei olisi sekä, vaan olisi iso pakaralihas. Eli tämä peppupuoli. Että ei siitäkään. Ja ollaan vissi samassa tilanteessa. Sama, 1-0 edelleen. Selvä. Mennään sitten noihin kuvallisiin kysymyksiin. Eli tästä annetaan teille nämä laput, mihin merkkaatte vastaukset. Siinä on A ja B ja C kohta. Ja tuolta rupeaa tuolta kuvaruudusta kohta näkymään. Sieltä tulee katuja tai teitä. Ja teidän pitäisi arvata, että missä mennään, mitkä ovat kysymyksessä. Raumalta. Minkä nimisiä katuja tai teitä?
nyt varmaan tietää, mitä mennä, mutta mikä on kadun nimi. Nyt ollaan veessä jo. Vähän hämärä kuva. Ja nyt ollaan jo se kohdas. Kai näyttää niin erilaiselta, kun menin autoratistiin, kun ikään kuin katsoo. Noniin. Löytyy vastauksia. Huonosti. Miettikö, arvatkaa sinne sitten vaan, ellei ihan tarkkaa tietoa, niin voi mennä oikein. No niin, sitten pitää ruveta olemaan jo. Niin. Onko teillä hakkaamusta? Älä lue niitä, anna mulle se lappu. Okay. No niin, ja sitten pitäisi olla valmista. Selvä, ja sitten katsotaan. Tuo ensimmäinen oli Vanhan kirkon katu, joka on täällä Aquamasterilla oikein. B-tä ette kumpikaan veikannut. Se on siellä Repuolan telakan tykönä. Telakan on telakkatie. Ja C on aika lähellä kartanotietä. Kyllä, se olisi ollut Perkontie. Mutta yksi piste Aquamasterilla. No niin, eli tilanne on niin. Tasatilanne nyt. Tasatilanne. Ja nyt tuli sitten vielä noita kuvallisia. Eli sieltä tulee naamoja, näin suomeksi sanottuna, eli kasvoja. Ja tästä lähtee ensimmäinen. Nyt vastaatte sillä HEP-systeemillä ja kyseessä on suomalainen nainen. Sieltä pikkuhiljaa paljastui leukaa. Ja tässä on sitten vaan kans yksi arvaus per joukkueet. Kyllä se on oikein vastaus. Se oli Katakärkkäinen. Sä tunnisti heti kulmakarvat. Aquamasterille siitä piste. Selvä. Ja sitten mennään seuraavaan. Se lähtee sieltä. Nyt on kyseessä suomalainen mies. Ei oo. Nyt rupeaa kokonaiskuva jo selkeä. Ja rohkeasti arvailemaan. Mikko Niskasta. No, ei ole Mikko Niskanen. Sitten hiukan näitä vielä ja nyt ei enempää taideta antaa. Nyt näkyy jo niin paljon, voidaan vetää se kokonaan näkyviin. Elikkä, onko tuttu? Se on tämän laulaja. No joo, tämmönen kuin Juha-Matti olisi ollut. Joo, siinä tulee niin paljon näkyviä, ettei voinut odottaa loppua. Sitten sieltä tulee vielä yksi. Ja kyseessä on nyt sitten ulkolainen nainen. Hep. Joo. Margaret Thatcher. Joo, kyllä se on Margaret itse. Joo. Eli Aquamasterille piste siitä.
Ja mikäs tilanne nyt sitten? Tilanne Aquamasteri hyväksi 3-1. Jaha, ihan tasaisesti ollaan edetty sitten. Pidetään tässä välissä pian tauko. No niin, ja nyt mennään sitten tähän meidän jännittävään ampumakilpailuun. Eli tässä on se systeemi, että jokainen kilpailija ampuu 10 ankkaa alas tuolta taivaalta. Ja tässä meillä on ensimmäinen kilpailija aloittamassa. Siitä vaan paukuttelemaan. Ja pisteet tulee sillä systeemillä, että kaikki ankat lasketaan yhteen ja yksi piste sille joukkueelle, millä on enemmän ammuttuja. Sieltä tippuu heti ensimmäinen. Täällä. No niin, täältä tuolla on hallus tää laji. No nyt meni huti. Heti tuli ilkkuva koira. Tarkka tähtäys vaan. Hyvin menee. Nyt siellä on 2 ankkaa jäljellä enää. Joo, varmaan päälle pois vaan. Noni, se satsi oli siinä. Kuinkas monta sieltä meni? 6 kappaletta. Joo, 6 kappaletta. Sitten vaan seuraava ampuma. Se alkaa heti varmaan siitä. Ja tarkastetaan kaikki pois sieltä. Hyvin menee. Tämä vaatii kyllä ehkä pikkasen harjoitusta ennen kuin tässä mestari ollaan tässä lajissa. Inhottavaa toi kyllä. Nyt on tainnut puolen mennä. Rauhassa vaan kun ampuni. Oho, se pysähtyi ihan kuin puuhun. Nyt on 2 jäljellä enää. Nyt lähtee viimeinen ankka taivaan. Noin. Ja sitten Aquamasterin toinen edustaja. Se näyttää niin helpolta, mutta ei se olekaan. Oli ihan helppoa tuon osu. Varsinkaan ellei ole ikinä ennen niin kuin mitään ammunta harrastanut. Niin. Jaha, täällä on ihan oma systeemi. Ampuisi, tulee oikein silmällä. Joo, sieltä alas vaan kaikki, mitä liikkuu. Se pääsi karkuun se. Ihan hyvin menee. Nyt ollaan yli puolessa välissä. Joo, on tarkka työtä.
Nyt pääs karkuun. Kopsku. No se olikin viimeinen ja sitten vielä sieltä Oraso-yödusta. Ja sieltä meni 7 hankkaa. Siitä vaan heti kun lentoon nousen alas vaan. Tarkkaan pujaa. Tässä ollaan kyllä pelattu ennenkin. Joo. Tässä tulee puhdas sarja, jos tätä meno jatkuu. Ei paljon puhun pyristä. Tää et niinku paljon anna mahdollisuuksia kuulen. No, yksi tulee vielä. Yeah. Joo, niin. Tapu. Se meni kyllä tosi hyvin, täytyy sanoa. Ja millaisia pisteitä kertyy? No niin, äskeisestä tyylipuhtaisesta suorituksesta huolimatta, niin Oraksa tuli 11 pistettä ja Aquamasteri 13, eli Aquamasteri saa tästä 1 pisteen. Kova ampumisen tulossa. Oli. Mikä tilanne muuten? Tilanne on Aquamasteri hyväksi 4-1. No niin, vielä on kuulkaa mahiksi. Nyt vaan yritetään kovin. Nyt tulee taas näitä pikkukysymyksiä. Ja aloitetaan yleistiedolla. Gulo gulo on tieteellinen nimi karhulle, ahmalle, ilvekselle. Gulo gulo. Karhu, ahma, ilves. Kuutakaa hepsit vaan. Me veikataan ahma. Ahma on oikea vastaus. Ja. Hyvä arvaus. Sitten mennään maantietoon. Mikä maan osista on pinta-alaltaan suurin? A. Mä sanoin ensin vaihtoehto. A. Eurooppa, B. Oseania, C. Etelä-Amerikka. Ja teillä oli vastaus. Se ei nyt olekaan enää niin yksinkertainen kuin äsken. No. Oseania. No, teidän vuoro. Tuo Etelä-Amerikka. No kyllä se Etelä-Amerikka on. Se on aika selkeästi iso niistä. Elikkä Orakselle siitä 2 piste. Joo. Sitten mennään urheiluun. Minkä lajin huippumies on Glenn Anderson? Glenn Anderson. Se voi olla mikä vaan. Hep. Joo. Eikä tää painia? Ei ole painia. Nyt olisi Oraksella mahdollisuus. Minkä lajin huippumies on Glenn Anderson? Kannattaa arvata jotain, vaikka ei tiedäkään. Ei tule kyllä mulle mieleen. No veikataan vaikka pyöräilyä. No, olisi ollut jääkiekkoilija. On noita NHL:n kavereita. Sitten olisi yleistietoa. Mikä on ECU? Kaikki isoilla kirjaimilla. ECU. Hep. Joo, varas. Ai isoilla kirjaimilla? Joo, E-C-U. Selvä, joo. Mikä on E-C-U? Kyllä tämä on ihan ajankohtaista tietoa.
Ei tule mitään mieleen vai? Mitäkään haluaa avata peliä? Aika käy vähin. Tarvitsisi jotain ehdottaa tai mennä seuraavaan kysymykseen. Tässä ei ikään kuin mitään häviä kuitenkaan. Euroopan talousyhteisöön liittyy tietysti. Niin siellä on se oma valuutta, mutta et, se on varmaan kyllä pienille kirjaimille. Mutta vastaat, kun esimerkiksi, no, niin, no se on se. Kyllä se on tämä EU:n valuutta. Mikäs tilanne nyt? Tilanne on Aquamasteri hyväksy 5-3. No niin. Ai, vielä olisi mahdollisuus. On vielä mahdollisuus. Eli mennään urheilukysymykseen. Kuka suomalainen on voittanut Formula V-luokan EM-kultaa? A. Jyrki Järvilehto, B. Leo Kinnunen, C. Keke Roosberg. Joo, varas. Leo Kinnunen. Mitä sanois Aquamaster? Sä ne nimet vielä uudestaan. Jyrki Järvilehto, Leo Kinnunen, Keke Roosberg. Sanotaan Keke Roosberg. No kyllä se Keijo-poika oli. Ja sitten otetaan kuvallinen kysymys. Elikkä se tulee taas tuolta vastaanottimesta näkyy. Mikä on tämä tapahtuma? Tätä tulee nyt jonkin aikaa tässä. Katsokaa rauhassa vaan. Tämä se, kun vedettiin se kaapeli tuota, niin Ruotsista sinne suomisen pohjan kohdalla. Niin hyvin huidotte, että on pakko hyväksyä vastaus. Tämä oli juuri se kyseinen tasavirtakaapeli, kun tuotiin sieltä yli vuoden päivät takaperin. Joo. Eli siitä annetaan Aquamasterille vielä piste. Ja nyt ollaan tilanteessa 7 Aquamasterilla ja Oraksella 3. Ja tähän tilanteeseen myös jäädään, koska toi oli viimeinen kysymys. Eli kiitos, kun tulitte tänne kilpailemaan ja hyvän vastuksen annoitte. Aquamaster lähtee jatkoon sitten tästä vielä. Kiitoksia.